tämän professuurin ala liittyy mitä suurimmassa määrin tähän yliopiston yhteiskunnallisiin vuorovaikutussuhteisiin. Toimin puolet työajastani Heikki Varis-instituutissa, jossa johdan ja vastaan useasta tämmöisestä sosiaalityön käytäntötutkimuksen tutkimushankkeesta. Hyvin ajankohtainen teema tällä hetkellä on sosiaali- ja terveyspalvelujen yhdistäminen Helsingissä ja maassa laajemminkin. Meidän tavoitteena on olla mukana tämän uuden työpaikkakulttuurin luomisessa ja uuden tiedon tuottamisessa tähän yhteistyöhön. Me esimerkiksi paljon teemme tällä hetkellä sellaista tutkimusta, jossa kehitetään asiakastiedon keräämistä ja muun muassa tämmöistä yhteistutkijuutta sosiaalitoimen asiakkaiden kanssa, joka tarkoittaa sitä, että myöskin nämä ammattilaiset ja asiakkaat ovat vakavasti otettavia tiedon tuotannon osapuolia. Ja tämä on hyvin jännittävä kenttä ja meillä on nyt jo siitä havaintoja, että tämä tulee muuttamaan hyvin nopeasti näitä ammattikäytäntöjä, kun se avaa, tämä asiakastieto avaa ihan uudenlaista perspektiiviä tuohon palvelutoiminnan arkipäivään.